Linda Cruising ystävänsä kanssa oli koko yön duunissa ja tässä on sitten tulos. Elikkä ikkunat on kaikki suojattu. Takalasi on pikkusen vielä kesken. Mutta tänään ajateltiin, jos saataisiin tämä pohjaväri tähän ja sitten on vielä pikkusen sen jälkeen kittaushommaa, mutta sitä viimeistelyä. Sitten tässä on vielä kesken vähän tämä puskurimaalaustelinen homma. Mä teen sitä ja sitten mä yritän tuota katosta tuota lommoa saada pois. En ole varma saanko. No, yö oli tytöille rankka, kun ne aamu 6 saakka tätä täällä teki ja siinä on tulos ja sitten toinen tulos on tässä. Kyllä tämä lauantaikin tässä vielä meni pohjatöitä tehdessä, eli tapiseeraamisessa ja suojaamisessa ja hiontaa ja taas kittaamista ja oli vähän hitsaamistakin tossa. Tuolla oli pieni reikä. Ei meinaa katsastuksessa mitään, mutta ihan noin kuin olisihan se harmittanut jättää se sinne. Puskureilla on nyt tuommoinen omat maalaustelineet tuossa ja maalari meni syömään ennen kuin rupeaa maalailemaan. Ja tää niin kuin alkais olemaan. Silikoni poistoaineella käsittely on vielä tekemättä ja muuten sitten onkin jo pohjamaalausta vailla. Koko päivä siinä meni. Mä kuvittelin, että tuossa 3-4 paikkeilla olisi päässyt pohjamaalaamaan, mutta aina vaan jotain uutta ilmeni. Mut olihan tossa vähän ostoksilla käyntiä ja kaikkea semmoista. Täällä on vähän peitelty kaikki, ettei tarvitse sitten niin. En mä tiedä, sama aika siinä menee jos peittelyssä, mutta jotenkin vaan tuntuu siltä, että piti peitellä. Eihän se tartu enää toi pöly mihinkään, mutta
Juu, loppu toi pohjaväri. Meni vähän turhan tarkalle. Tuommella tuota lymöotista jäänyttä vielä, että ei siinä vähän tummempaa, ettei se haittaa. Vähän pieniä, pari pientä valumaa. Ja tässä pohjassa nyt niin väliä vielä ole. Lakka onkin sitten huonompi juttu. Etenkin jos hileitten kanssa tulee valumaan, niin tämä ei olekaan ihan niin täyttävää riittosaa pohjamaalia kuin tuo Interi. On niissä kauheasti eroja aina. On paljon peittävämpää tuo, millä mä plymootin pohjamaalasi. Jos ei ole aikaisemmin maalannut, niin ei tiedä oikein miten maali käyttäytyy. Jostain syystä pidin tästä, mikä toi Interi nyt on, niin Trotoni. Tykkäsin siitä enemmän sen käytöksestä. Mutta hyvä, kun saadaan tuotakin käytettyä vuosi sitten ja sinne. Näkö oleva vielä ihan ehtaa tavaraa. Joo, kuivukohta sitten huomisen, jos huomenna saataisiin. Niitä pieniä korjauksia tuolta pois ja pohjaväriin sitten tuo keskiosa tuolta ja sitten nämä puskurit on vielä aika isotöisiä. Tuolla on aika paha. Paha tuossa tuo. Tuossa on yksi valuma. Se on helppo korjata pois. Sitten tuli yksi roska jostain. Sekä ne vielä tässä vaiheessa haittaa. Yllättävän valkoinen tämä pohja. Huomenna vähän tätä kittausten korjausta tästä vielä. Ja toiveissa olisi, että saataisiin huomenna tuo varsinainen väri ja sitten lakka metallileikkien kanssa kera. Nyt kello on jo niin paljon, että tänään ei enempää. 10. Tämä viikonloppu menee sitten tässä maalaushommissa. Tuo oli oikeastaan ihan kiva taas maalata vähän se välikin vähän valkoinen, mutta onneksi on pölyä vaan.